Kuvas linkhaa. Se kuvaa jo. Kuvas Pinterest. What the fuck man? Ei tässä enää mitään. Va? Mulla ei tietenkään kun pyörit sen kanssa. Ei. No ota tuota. Ei kuvatas kinkkaa kävelee suunnilleen lähtee. No se kinkka on suljettu. Missä se kinkka on? Siellä on se kinkka. Juuri kuva. Laita puhelle, mä kuvaan sen touhuja. Kuvaaks se jää? Okei. Skinka on touhut. Älä yritä! Suokaa sitä! Skinkka! Skinkkumies! Se suuttuu! Apua! Skinkerstand! Joo, Hermona. Hän ottaa takkinsa. Skinkakous näin! Skinkakoes koulu. No niin, tyttö täällä kävi. Melek! Tapas se! Ilman muuta! Ootan sitä päivää ja monta vuotta. Äiti Juuso tapetaan. Just niin. Ei mua saa tappaa. Ja Skinkan touhut. Käy sokaisemassa se. Kameramies valonkaan. Tämä on vaarallinen hippofilmi. Miten se reagoi valoa? Hän on eskarissa, kuten kuulit. Asuu Keski-idässä. Mä luovutan tän kakkoskuvaajalle. Let's go to the scooters. Mennään tästä siihen. Kävelemme tohtin kuva. Näin kävelemme. Kuvasta. Saamme mahtavaa materiaalia. Saamme mahtavaa materiaalia. Emme saakaan. Tämä on ihan eläinlaji Moskvassa. Suoalueilla. Skinko on märehtiä. Siellä on 400 mahaa. Muhi paskas. Ja 400 senttimetriä mahaa. Ei paha. Mitä? Ei mitään. 400 senttimetriä mahaa. On todella mahaa. Pitää olla. Se on krokodiili. Joka märehtii. Sinulla on 400 mahaa. Saanko riehuja hattaa Ei. on tuo pumppu. Mä katson, sulla oli pumppu siellä. Onko sä Espanjassa vai mikä? Siinä kuulitte, hän on eskarissa. Kato, kuinka otin mukaan. Commando, oh my god. We have to shot him. Oota, mä pääsun tapaan. Siellä aika.